heidät ilomielin, Bambi. Nyt viimeinen esitys, Grappin Wow! Haitarimakin miekkaa! Hei, mä oon Grapp. Harrastan mitä vaan. Wow! Lohi, kärne, häntäkin. Voi. Kun otan ja siivet nää. Eteenpäin toistuu se näin. Ai mönkää menee, mun aika astua esiin. Raimo Flamen hyvältä näyttää. Häntä halusin mä näytillä käyttää. Teille on joku ilmoitus tärkeä. Tää esitys voi saada epäile järkeen. Kaukaisilta mailta tarullisuuden. Me saimme kokemuksen uposen uuden. Hän laulullansa meitä huudatuttaa. Ja hurjaan ilman nousu lopettaa. Ehkä vähän taustalaulua. Koppi, sorkitsemaankin miekkaa. Koppi! Hyvä idis, onnaaks taustat? Joo, totta kai onnaa. Tässä lähtee ottaan. Bam, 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 bam. Siis kertaus! Hei, Raimusleiden hyvältä näyttää. Häntä halusin mä näytillä käyttää. Teillähän on joku isotus tärkeä. Tämä esitys voi saada eväinen järkeä. Kaukaisilta mailta tarullisuuden. Me saimme kokemuksen joko sen uuden. Haluansa meitä huudelottaa. Ja ilman nousu lopettaa. Ja Grapp, sit loppuhuipennus! Ja huijaa ilmaa nousu, lopettaa!